Tervetuloa pelaamaan peliä Tupe or Not Tupe. Ensimmäisessä joukkueessa meillä on artisti ja tubettaja Tuure Boelius. Hello! Ja Tuurella on apunaan Possen Instagram-kilpailun voittaja Niina ja Pinja Riihimäeltä. Toisessa joukkueessa meiltä löytyy täältä Tuuli, myöskin tubettaja-artisti. Ja hänellä on apunaan Instagram-kilpailun voittaja Topi Naantalista. Moro! Pelin nimi on siis Tupe or Not Tupe. Ja pelin ideahan on todella simppeli. Me ollaan hommattu tänne nimittäin 6 potentiaalista tubettajaa. Ja teidän tarkoituksena on nyt arvata, että kenellä heistä on perukki, eli siis hienommin sanottuna tupee päässä, ja kenellä on ihan omat hiukset. Ja se ei ole välttämättä ihan hirveän helppoa, kun nyt katsoo tätä kaartia, mutta Tuure, teidän joukkue saa aloittaa, eli henkilö numero 1, tupee or not tupee. Itsehän ostin tuossa 3 päivää sitten Halloween-juhlin peruukin, ja mä oon sitä mieltä, että tää on perukki. Mitäs mieltä te ootte? Joo, se on perukki. Joo, sama. Mä katsoin, että tuosta jakaus on vähän tolleen niinku, hei voi herrimassa se oikeesti oo. Ei, mut siis. Niin. Hei, nyt vastaus. Se on tupe. Tupe! Te saatte, että se on tupe. Tupe. HP. Miten on? Henkilö numero 2. Tuulin tiimi, tupe or not tupe. Toihan on aika tollain niinku kihara, et onks tollaista niinku oikeesti, voiko se olla? Mä en kans tiiä, koska siis onhan toinen nyt. Niinpä siis toi on ehkä tehty sillain, et se näyttäis perukilta. No niin, niitä vastauksia. No niin, meidän vastaus on siis. Mä en tiedä mikä meidän vastaus on. Heittäkää arvalla. Okei, onks meidän vastaus tupe? On, meidän vastaus. Tupe! Ja sieltä HP. Ei oo tupe! Jäitte ilman pisteitä. 3 henkilö. Tuure, tupe or not tupe. No hei, mitäs mieltä me ollaan? No ei näytä kyllä tupeella. Ja vastausta? Se on not tupe! Not tupe. HP. Ja se oli tupe! Tupee, aivan juurikin näin. Eli te menit väärin, anteeksi. No, väärin. 4. Sieltä sitten. 4. Toi on tiimi. Vähän tollain niinku kiiltävä. Ainakin tosi niinku tässä sellainen hoitoainetta on ehdottomasti aivan käytetty. Mä en tiedä, mikä teidän vastaus on. Jutuista silleen. Millä näyttää? Toikin näyttää silleen, että se joko on tai sit se ei. No se on jo. No niin. Ja vastausta. Sanotaan, että onks toi on oikea hius? Niin on, eli not tupe. Not tupe on teidän vastaus. HP. Miten on? Ja se on oikein, aivan oikein. Ollaan se tasoissa nyt ollaan. Tuure, 5. Miten on? Veikkaan tässä on kyseessä. Siis mä oon sitä mieltä, että se on aito tukka. Mitäs te? Joo. Eli te menette yksimielisesti sillä. Kyllä. HP, miten on? Sehän selviää tuossa tuokiossa. Se on aivan oikein. Ihanaa. Ja viimeistä viedään. Tuuli, Topi, tupe or not tupe. No siis toi on taas silleen, että eikö se ole niinku, että sillä, mun mielestä sillä on, se on taas niinku yritetty. No niin, nimenomaan. Sillä on. Niin on, mutta se on niin totta. Ei sanotaan, että me on perukki. Okei. Okay. On perukki. Tupe. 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 Sä sanot, tupe. Tupe. Ja HP, miten on? Tuosta kunnon ote ja. Ai. Se oli tupe. Se oli. Olette tasapeliin. Ei. Ja kiitokset hei. Kiitokset Tuurelle. Ihan mahtavaa. Yes. Ja kiitokset Tuurelle myöskin. Ja meidän ihanille voittajille. Onneksi olkoon. Tasapeli. Kukaan ei kärsi tänään. Ihanaa. Kaikki tasapelit oli. Siitä ensimmäiset saa, jotka on joo. Siis mä oon sinäkin siellä vaan. Mulla on ihan kädessä täällä. Siis mä oon itkennyt tätä viikkoa. Niin, 3, 2, 1. Ja nyt on aika päästä.